Se on sen mukaan, mikä tilanne. Jos toinen hyökkäjä ei ole siinä, niin sitten teet silleen. Keskellä Eskola! Keskellä Eskola! Teet samoin takas. Kaikki karkaa nyt. Okei. Okay. Ite! Vitu väsynyt olo. Jaavi Hyvä tukipessu. Jassu, sä oot seuraava. Ota, kato tää kulma. Alas! Nyt Eskola. Toinen! Jassu. Hei! Kuunnelkaa mitä Jouni sanoo. Hei, kuunnelkaa mitä sanoo Vesko. Hyvä Jouni. Toinen kääntyy ja ohjaa muuri. Ja iske. Jalka kyy. Hyvä Jouni. Marjoi. Hyvä Pessi. Edes vaan Mikko. Hyvä Mikko. Hyvä pallo. No hyvä. Piano. Alas vaan he. Hyvä Milos. Eite! Alas. Piano. Hyvä jätkä. Otat se pessi. Yksi maali nyt jää vaan. Joo. Kato takas syöttäjä. Piano. Hyvä Mikko! Laske vaan, älkää yrittäkö ristoa, laske vaan vähän. Hyvä Milos, pidä! Hyvä, saa sieltä kokeilla. Kata Milos saman. Hieno Mikko syö. Haasta. Ai mikä pallo! Mitä sinulla? Hyvä Milos, hyvä Mikko. Upea kyllä, Paatsmola. Hyvä kuvio aiemmin. Ei, vähän nyt. Pallo! Hyvä.
Toi vittu vaarallista, voisi hakea tuossa korttiin. Se pääasu maa, ootko tosissas? Tää vittu. Potkaistiin takaraa, et sä anna mitään siitä, hei. Se on hyvä, kun sä et näe, niin sit ei tarvi antaa. Vähän vittu. Aika vaarallista peliä, jos pakko vaan takaraa. Anna olla. Anna olla. Anna olla. Hyvä Mikko. Hyvä oli. Eikä vaan tuon ajan eteen, kun se on nyt niin lähellä. Muistakaa 3-1. Ei edes vaan. Saa vetää. Ja eteen, hyvä Pessi. Hyvä puolustus. Just näin. Kato Mikko, hienoa. Ite. Heitä se sivu. Ai. Sivu vaan. Hyvä, hyvä jätkät. Hyvä vaihto. Iivil vaan 3-1. Milloin siellä? Kato milloin sä oikein syöttö pois. Se siin edessä vaan. Ihan nopeesti. Ai ai, loppu asti! Keskelle yksi kolmua. Niin, lopetettiin pelaaminen. Loppu asti, loppu asti. Ei vaan loppu asti vaan nyt. Keskitytään. Ei oo kiireinen.
Vittu, mikä käännös! Rankas on hyvä. Rankas ei. No ei mitään hyvää ole. Toihan tulee noissa aika sähäkästi aina selkään. Niin tulee, se kun kaatuu vaan. Kaatuu, mutta ei noin kyllä sit... Mun mielestä aika helposti se on suojattu, ettei ne tuu rumaan. Mut siitä kaatuu jos tarvitsee. Toi jostain sujeen. Toi on alikarrasta, ne mussuiten, ne alikarrasta. Ei tarvitse seistää edes vaan. Tää on iso. Ai vittu. Ja nyt tarkasti vaan. Tarkasti vaan. Ja me ei seppäinkään. 10 aikaa, 10 aikaa. 1 maali ja hammataan pakettiin. Hyvä pallo. Meno. Sit pitää laskea. Milloin suunnilla vaan? Miksei toi veska heitä ilmassa sitä palloa? Ei se ole viisi kustelua. Vittu toi. Vastaa veskalle liivi päälle, erota. Toi on kyllä, joo, toi on kyllä ihan väärän välinen veskapaita. Mutta sekin voi olla, että saa selkä meihin päin. Toi pelaa meitä vastaan, niin pelataan ylös. Entäs toi teidän kenttä pelaa, mikä pelaa eri värisen painalla? Kenttä pelaa, ketä pelaa eri värisen painalla. Kaksi pelaa eri värisen painalla. Kolme kelaa. Nyt Jassu pitää laskea! Pitää laskea! Selkä! Erikälle mitä huono. Siis ei mitään hätää. Ei noita. Eskola, kyllä sä voit pitää palloa hetken. Edessä vaan Eskola. Hyvä. Nyt Jassu auttaa vähän. Eli keskusta kiinni. Hyvä. Easy, easy. Mene, mene. Anna olla! Hei, anna nyt olla! Anna olla. Hei, mitä sä oot hiljaa siellä? Kyt se äijä kiinni sieltä keskellä tää! Ei jumalauta! Ota jos. Thank you.
Laita keskeltä, just noin. Video ja. Selas. Hyvä! Loistava dun! Ei oo kiire. Vasen.
Hyvä oli. Hyvä Mikko. Jees. Easy.